Voitinhan pelinkin! Ai jaa, mitkä sen tyymän pelin säädöt edes ovat? Kuules nyt tuota, he tappelevat parhaiten keskenään. Sama se, antaa hölmöjen riehua sillä välin, kun suuntaan huomioni pääpalkintoon. Ihme jalokiveen! Onko ehdotuksia, mitä tekisimme luokkaretkellä? Kyllä on! No, Ian? Oltaisiin tyynysotaa! Pojat vastaan tytöt! Loistava ehdotus, jota tulet vielä katumaan!